Hei, mitä täällä tapahtuu? Mennäänkö bonukseen? Yhden päähän, Etrolla ei trollannu. Katsokaa balanssia. Ja nytten tee jotakin semmoista ihan uskomattoman mahtavaa. Pinkkejä! Ei jumaliste! Miks ei voinut pinkiks vai? Voi rähmäkäpälä! Pinkis kun ois vaihtanut, niin sillähän se ois voinut vähän tyrähelläkin ehkä. No! Otetaan tämäkin vastaan. Joo! 10 euroa balanseen. Kyllä. Näin ne hommat kuulkaapas lähtee taas ehkäpä parempaan suuntaan. Joo. Torstaina oli semmonen pieni notkahdus. Nytten se näin perjantai-iltana näyttääkin jo paljon paremmalle. Kyllä vain. Kiitoksia Giganttuutsille. Näiden spinnien jälkeen lähdetäänkin sitten kopasemaan Gargantuunia. Juu, kyllä. Todellakin perjantai-ilta, oikein mukavaa perjantai-iltaa kaikille. Jaha. Mitä? Taasko mennään? Nyt näyttää pelit vähän niinkun toisenlaisemmalle kuin kerjantaina. Torstaina. On. Nyt on lämpöisenä. Ainakin lämpöisempänä kuin torstaina. Elikkä eilen. Näin niin kuin simppelimmin sanottuna. Mutta jees, tosissaan. Perjantai-ilta ja todella mukavaa perjantai-iltaa kaikille. Good afton. Ja selvinpäin olen. Siltikin voin sanoa, että good afton. Kokeillaanko? Nyt vaikuttaisi tää kyllä silleen suht kohta lämpöiselle. Otetaan vielä 20. Vielä 20 spinneroista. Ja nyt siihen järkyttävä. Ei. On ihan järkyttävä kyllä tuo. Näin ikkäästi. Mut kyllä nyt vaikuttaisi ainakin, että pikkusen niinku hotimpana pelit on. Sieltä nuo. Koko ajan semmoista pienempientä meininkiä on havaittavissa. Olihan toi nyt, mitä se oli, 150x jotakin, 100, niin, 150x on pitti. Ihan ok, pieni peliraha, Gargantuuns. Se 4000x tietenkin tässä nyt maistuis. Se ei olisi enää peliraha Gargantuuns, se olisi kotiutus. Gargantuuns. Kyllä. Mut koko ajan, siis ihan koko ajan on semmoista tekemisen meininkiä. Juu. Kyllä. Perjantai-fiiliksissä pelitkin. Nyt käy sitä 90 euroa ja sitten Gargantuunia Gauan Gadoksissa ollutta Gigantuunsin esi-isä. No niin.
olikohan tuossa... Täällä se kipoista äsken vettä oli, niin olikohan sen vettä varmasti. Jeps, jeps. Ai, kaunista, kaunista. Kaunista, kaunista. Noin. Ja sitten gargantuunia. Tänne näin. Reactoons. 60 senttiä ja noin ja noin. Ja ei kun menoksi. Laitetaanpas nuo pikaspinnit, niin... Suohan vähän semmoista Action Jacksonia tähän meininkiin. Ai ai ai, luhaari tulossa. Tänne. Ei. Siihen tulee yhdet lisää. Ja tuhoaminen. Ei minnekään. No. This is not Gargantuun. I can quarantine it. Semmonenkin kombo on ihan hyvä, että tupla muutos pelkästään, eli kaksi muutosta tämmöstä tolppaa kaivoa, niin tupla muutoksella olen saanut pinkit ja tuplapinkitkin monta kertaa. Silloinhan se ei luonnollisestikaan mene sitten Gargantuuniin kylläkään, mutta eihän se nyt niin väliä ole. Kyllähän se kelepo se 7500x tai 1500x ihan ennenkin Gargantuunia. Tietenkin. Kyllä, kyllä. Muun muassa, niin, nyt pääsin miettimään, niin hetkinen. Silloin kun kahden euron panoksella mulle tuli tuplapinkit, niin silloinhan se muuten, oliko siinä tuplamuutos silloin vai taisi se muuten olla tuplamuutos. Ja sehän kehitteli sen tuplapinkit vielä tähän vasempaan tänne, eikä ollutkin tänne niin tavallaan. Niin se taisi muuten olla. Se oli jotain 3000 euroa. Valtiarallaa. Eikö se ollut johonkin tähän näin? Pyöräytti pinkit tuplana. Näin se taisi olla. Tämän jälkeen sitten Reactoons 2. Siellä kattokaa mitenkä on maire. Vähän tommonen Mitä sinä odottelet siellä? Pysyppä sinä siellä pöntössäsi. Niin pitkään kunnes olet miettinyt, että nyt on aika jyrskäyttää pinkit X2. Niin sitten saat hypätä. Muuten pysy siellä. Näin. 60 ja sen jälkeen Reactoons 2. No. Pyrskyttelehän nyt. Näin, 280. Oho,
Noin. Noin. Mitenkäs tässä nyt tällä kävi? Näin. Sormeni ei pysähdy. Hetkinen, hei. Minkä takia sormeni ei pysähdy? Hei, hei, hei. Nyt. Meidän piti lähteä karkakakkaan. Tämän takia, koska nyt tulee Wildfield. Tämän takia. Melkein. 50 sitten. Raptoons. Tchuu. Ja siihen Wildfield on. Täytyy, mutta hei! Voi perhonen, onpahan se... Hetki, onko se 9 vai... 10? Voi rähmäkäpäällä! Minun pitäis mitään... Pizza lähteä hakemaan. Onko se 10? Odottakaapas. No, minä pistän nyt sen Reactoons 2 pyörimään ja tarkistan, että onko se 9 vai 10 alue. Eikä mennäkään Reactoons 2, vaan mennään Starlight Princess 1000. 15 000 kertaa betsi on tässä mahdollisuus voittaa. 1000 X multiplierit. Tommonen. Huhhuh. Käydäänpäs tätä pelailemassa. Puhelin. Noin. Jaha. €0.60. Autoplay. 1000 spinniä ja let's go. Minäpä otan kuulkaa selville nyt, että... Oho, skaalaukset on ihan päin prinkkalata. Voi. Onnistuskohan se tässä pelin aikana? Säätäminen. Tää on sitä aitoa tubettamista kuulkaas. Uin. Näkyykö sitä nyt tarpeeksi? Eikö sitä nyt? Joo joo, kyllä. Oh, kyllä tuli väliin. Nyt kai se on ihan tarpeeksi. Joo, minäpäs katson tota, onko toi kiekon saanti paikka 9 vai 10. 10. Siitä nyt riippuu, että jatkuu pelit vai toistuu tähän. Mitäs täällä tapahtuu? Ei kerta kaikkiaan mitään. Nyt pitää ruveta jotakin tapahtumaan. Kyllä vaan mennään vähän nenukkivuotajia. Ääni olla paineessa. Mut sitä on todellakin vaikka ja mitä liikenteessä. Ja koronaakin ilmeisesti nyt ihan semmonen niinku vähän koronaepidemia, kun se meinaa puskettaa jotakin. Jatketaan pelejä. Tuli joku muistutus tuo, että olet ollut kirjautuneena, bla bla bla, joo joo joo. Kyllä kyllä, ei kun menoksa noin ihan melenoksa. Niin tota... Noita, koronatartuntojakin ilmeisesti ihan on nyt ruvennut vähän enemmältikin olemaan.
tässä nyt oli jonkun. Hyyh, kun niitä tarvitsisi 4 skatteria, ei 3, vaan 4. Lähellä oli jo. Niin tota... Tässähän oli jo pitemmän aika, että niitä ei koronahoppeleita sille pahemmin ollutkaan, mutta... mitä nyt lehdistä olen lukenut, niin... kaipa niitä sitten rupeaa vähän enemmältikin olemaan. Tehdäpä kuulkaa semmonen homma. 20 sentillä. 20 sentillä me todennäköisesti saadaan 2 bonusta ostettua. Niin tota... tehdään tämmönen tähän loppuun. Mä lähden hakemaan sen kiekon ja... jatkamaan tässä sitten illan viettoa. Illan... pitsa, kossu, pitsa. Pitsa ja kossu. Kekko, korva lääke. Näyttää erittäin hyvälle. Todella hyvälle. Joo, ja näitä kerroin systeemit, niin tässä on mahdollisuus näitä sydäntommosia näitä, niin tipahtaa, niin 1000x. Sehän vaan maistus. Sehän vaan maistus, kyllä. Noniin, retriggerit, montako? 5 ilmaiskierrosta. Vähän parempiakin voisi tietenkin tulla kuin 2 ja 2x. Noni, siinä oli jo. Ei ollut voittaja. Annahan nyt jotakin semmoista kunnon systeemiä. 1000x tiputa siihen. Paljon en vaadi. 1000x. Joo. Tiputapa nyt 1000x. Big win! Jee! No, positiivisuuden kautta saadaan vielä 1 ostaa. 4x. Oi voi. 3x. 1000x. No. Niinku uutta tota ostamaan. Pystyyköhän tässä enemmän tulemaan tuossa katterita kuin 4? Ei voida. Anna nyt sen verran sieltä, että saadaan vielä 1 ostettua. 9 €. 8 € 86 senttiä. Jäs katteri. Win up to 15,000x. Näyttää kyllä todella eeppiselle tämä bonari. Ei taida saada edes. No niin, ja siihen 1000x. Ujaa! Ei ihan. Tiputahan sieltä nyt. Ei tämmöstä. Parempia nyt noita kerroin hässäköitä tiputtaa. Noni! No, jotakin. Kyllä. Aiotaan saada vielä toivottavasti ehkä 2kin. No, siitä vielä nuo. Nyt 1000x tipahtaa, kattokaa, pujoo! Ai niinku se ei heilottunut tää sauvua, sen pitää heilottua tää sauvua, niin silloin vaan tipahtaa niitä, niin se onkin.
Näin voi olla ihan innostunut tässä. Näin. Meidän piti mennä karkakakkoon. Karkakakkonen muuttui Starlight Princess 1000 peliksi. Noi, ja nyt 1000 sinne. Tulee, tulee. Joo, joo, joo. Tiputtaa, tiputtaa. 1000X. Anna nyt 1000X. Olisi hyvät pohjavoitot, 3. Miettikää, täällä oli 3 euroa, niin nyt olisi vaikka 100X:kin antanut. Se olisi ollut 300 €. Dang it! Tänne kun se kerryttää sen tavallaan sen pohjavoiton hyvään, perusvoiton. Tämmöisellä panoksilla vaikka sanottaa 2-3 euroakin. Ja sitten tiputtaa tähän joku 1000X:n, niin se on niinku 1000 kertaa. Kattokaa nytkin, tiputa jotta hyvä. 4. Kattokaa, näin. Tää on jo 25 €. Tänne vaan se perusvoitto kunnollinen. Ja sitten tänne joku 1000X, niin hyi hitto. Hyi hittoje hitto. Sitten kärisistä. Nyt tekin on tumplevin tää perusvoitto on näin pieni. Kylläpä se maksas sille. No niin, tässähän noustaan koko ajan. Jumaleissen. Ei sitä paljon palassa ei tainnut olla. Oli sitä 20. No niin, sitten vaan, ei kun taas mennään. Tää onkin ihan mielenkiintoinen peli. Let's go. Nauhoitustyönä on päällä. Tämä kun saisi tuonne euron tuntumaan suurin piirtein tällä 20 panoksillakin, niin... Ja nyt heilauta sauvaa, heilauta! Ei. Tänne semmonen euro 2-3. Juu, ja nyt 1000X! Ei. Joo. No niin. Joo. Siihen tähtiä. Niin, meillä on vielä 6 kiekkoa jäljellä. 30 on tumple win. Ei kyllä hirveitä. Mut kyllä mä yleensä sille. No nyt olisi 50 senttiä. Ei heilattunut sauvaa. Niin kyllä nämä bonarit yleensä sille maksan suurin piirtein niin kuin se oston takaisin. Toki voihan se olla, että ei maksa paljon mitään. Mut sitten toki voi olla, että maksaa ihan älyttömästi. Myöskin. Muun muassa tällä betsillä, niin laskekaa 15 000 kertaa. Niin. Niinpä niin. Let's go. Tumple win vaan silleen kohtalaisen hyväksi ja sitten isoja kertoimia tänne. Isoja. Se ei täältä kuin euroonkin saa hinattua tuon tumble win systeemi. Euroon tämä. Ja sitten tänne tiputtaa. Heilata sauvaa. 3. Oi. No, mitä se sieltä vielä kulkkaas kärvähtää? No niin, heilat on nyt sauvaa. Hyvä. Ei. No. Onhan tätä jotain. Kyllä. Ui, että. Silloin kun se aina nousee tuo tumble win hyväksi, niin
Silloin kun se tiputti sen 1000 aksan tuohon, niin sehän olisi varmaan se 15 000 aksaa silloin. Siis 15 000 aksaa silloin, se onkin niin. Puti. Stardust Magic. Star King. Puti. Kuplevin vasta 20 senttiä, jos ei kyllä maksa mitään. Ja Big Win tuli sieltä. No 200 x yli. Oli, oli. Hyvä bonaria. Kyllä. Oli, oli, oli. Melkein linjassa. Tämä on nyt joku merkki. On. Tämä on nyt joku merkki. On. No niin, Rumble win vaan sieltä kunnolla oikein. On 1 sentti. Ei lauta. Ei lauttanut. Puti. Sekin. 30 senttiä. Tämmöstä. Ei. Tämmöstä. Noni. Alahan ruveta puildaamaan nyt. Dumple viniä isommaksi. Kunnolla. Euro ainakin. Mieluummin 2 tai 3. Tai vitonenkin. Ja sitten se 1000 äksi. Ei oo hirveesti. On tässä nytkin taas puolet tullu jo valtiaralla takaisin. Noni, ja nyt heilata. 1000 äksi. 1000 äksi tiputa. No tämä maksaa jo vaan. Kyllä, kyllä. Samppi. Tonne. Ja sieltä taas. Kyllä. Ui, nyt heilata. Heilauta. Hyvä, 1000. Ei. No, onhan tämä. Kattokaa nyt. Onneksi ei menty. Reaktus kakkoseen. Antapa hurluttaa. Eihän mä rahallisesti oikeesti mitään isoja juttuja ole, mutta... 20 sentin betsilläkin on mahdollisuus voittaa 1000 euroja. Miettikää! Onhan se nyt. Jumalaare. Ja tietenkin, jos vaikka eurollakin näitä ostelee ja näin, niin... Tämäkin on jo... Hetkinen. Mitäs siitä tulee? 335x, kun se on. Niin euron betsille, jos näitä vaikka haluaa ostella, niin sehän on jo 335€. Mutta näin ne hommat kääntyy. Mutta tiedättekö mitä? Nyt käydään Karka kakkosta pelaamassa. Ja sitten minä lähden kiekon ostamaan. Ja tota... Katsotaan. Saattaa olla, että ehkä vielä... Nauttelen koski. Niin. Tota... Lähden sen pizzan hakemaan ja sitten vähän illanviettoa tässä viettelemään. Mut katsotaan, nauhoittelinko sitten enempää. Mut kyllähän tässä varmaan tulee pelailtua. Mut nyt Reactors 2 ja sen jälkeen minä quittaan tämän N-Squeer. Quittaan! Niin, kyllä te kuulitte oikein tämän session. No niin, täällä jo hommat pyörii. Mulla katkesi nauhoitus. Anteeksi. Niin. Tota... Nämä spinnit sen jälkeen lähden kiekon hakemaan. Ja tosissaan viettelemään vähän perjantai-iltoa. Sinne mä
jääpikin vielä mukavat tota pyörittely tai mukava pyörittelysaldo. Sitähän ei tiedä mihinkä, minkälaisiin korkeuksiin se kimpoaa vielä. Toivottavasti. Saattaa olla, että mä nauhoittelenkin. Katsotaan nyt. Mutta kyllä on paljon mukavampi meininki nytten kuin torstaina. Siinä oli semmonen pienoinen monttu. Mä en sitä voi montuksi sanoa, mutta monttudepo, sanotaan näin. Ja hommat alkaa palautumaan niin kuin entisille uomilleen. Lokakuisille uimilleen. En lähde uimaan ennen. Siitä noin. Ja nyt tiputtelepa sillä lailla, että tyhjenee koko ruutu. Harmi, kun ne konnektaa. Nyt ei tyhjene. Joo. Nimittäin silloin, jos noi wildit menee sillä lailla, että ne ei konnektaa, niin ruutu tyhjenee kokonaan. Ja silloin se yleensä on kyllä bonuksen meininkejä. Nyt sille, että ei konnektaa viereen. Ei, kun ne konnektaa täältäkin. Voi voi. No sinne tulee lisää wildit vielä. Energoods. Tämä pikku häiskä tätä hyppää. No. Wildia. Ei. Niin. Tällä lailla. Se oli semmonen pieni suvaanto. 50 suvaanto. Suo. Torstaina ja nyt alkaa taas kääntymään hommat se sillä lailla niinku niiden pitää olla ja kääntyä. Kyllä. Mutta hei, minä toivotan kaikille tässä vaiheessa jo äärimmäisen mukavaa perjantai-iltaa, perjantai-illa jatkoa. Ja mahdottoman upeita voittoja, sikäli mikäli pelailette, upeita mahtavia kotiutuksia, ottakaa miljardeja ja näin ikkäästi. Niin. Tällä lailla ne hommat etenevät. Mutta nyt minä lähden pizzan hakemaan ja sitten suttele. Jees. Vai lähdenkö sittenkään? No, siihen vielä wildit. Juu. Wildi. Hei, nyt ei muuta connect. Se ruutu tyhjenee. Kyllä, ruutu tyhjenee. Jep. Katsotaan minnekä asti jaksaa. 27 on täällä jo. 73. Anna vai... Painan nyt. Et kehtais trollata. Yksi. Trolli. Anna pikkukeltaista tohon. Tähän pikkukeltaista... Enelku! Voi vittu! En minä olisi halunnutkaan sitä bonusta. Paljon mukavampi on lähteä pizzan hakuun nytten, kun että olisin sen bonuksen saanut. Tai olisimme saaneet sen. Mut tiedättekö mitä? Reaktuus kakkonenkin näytti siinä vähän, että mitä on luvassa, kun palaat pizzanhakureissulta. Jalat voidaan menemään ja kailemaan.
tossa. Oli vähän nyt semmoista, että hei hei! Täältä sitä löytyy höpöä. Täältä sitä löytyy. Ai ai ai. Kyllä. Hei. Jeps. Mut nyt minä toivotan kaikille todellakin äärimmäisen mukavaa. Vai toivotanko sittenkään? Äärimmäisen mukavaa perjantai-iltaa. Ja todellakin hienoja voittoja. Mahtavia kotiutuksia. Ottakaa miljoonat kotiin. Palataan viimeistään ensi viikolla sitten astialle uudelleen.